Vuoro on Helsingin luistelijoiden Henriikka Hietaniemi, 24-vuotias luistelija, 10. Heti siinä Alisa Mikonsaaren kannassa lyhyt ohjelman jälkeen. Henriikka on jo luistellut pitkään kansallisella tasolla. Ja SM-kisoista on sellaisia sijoituksia 4., 5., 6. sijaa vuosien varrella. Kolmois Salkov, kaksois tulppi hänen hyppyelementeistään ensimmäinen. Hän luisteli eilen hyvän lyhyt ohjelman mielestäni ja nimenomaan tuon ohjelman rakenne ja hallinta olivat aivan loistavat. Ja mielestäni ei aivan tullut palkituksi niistä, johtuen varmasti siitä, että hänen hyppytekniikkansa joskus jättää hypyt vajaiksi, kuten äsken nähnyt kolmois tulpin kävi. Mutta nuo 5 osa-aluetta arvioidaan erikseen ja niistä tuo esittäminen, ohjelman koreografia ovat hepun vahvuuksia. Niin toinen salkkoveista kuin tulpeista jää kaksoiseksi ja sitten tuo kaksoisaksel, siinä hepulla on hyvä hyppytekniikka. Hän yhdistää sen 2 kaksoishyppyyn, tulppiin ja rittiin. Hyvä, saatiin onnistuminen. Henriikka Hietaniemi, Helsingin luistelijat, tavoittelee nyt kovasti nousua ylöspäin lyhyt ohjelman jälkeen sieltä 10. sieltä. Ainoa on tuo hyppyjen helppous, vain 2 kolmoishyppyä, mutta hyvät akselit toki. Mutta minusta tämä ohjelman koreografia on onnistunut ja sitten Henriikka pystyy tuollaiseen kypsään tulkintaan, jota on miellyttävä katsoa. Hän on myös taitava pirueteissa. Lääketieteen opinnot vievät myös hänen aikaansa paljon, joten kyllä hän on ehtinyt tehokkaasti aikansa käyttää ollakseen näin hyvä luistelija.
totta, mitä Anu-Liisa sanoi siihen, kun lääkäriopistojen yhteyteen vaikka parisenkymmentä tuntia taitoluistelutreenausta viikossa sovittaa, niin siinä on sovittamista. Ja tulos on tässä. Henrikka Hietaniemi todella tyytyväisenä ja aiheesta hän menee tässä vaiheessa komeasti ja hyvin pistein kilpailun kärkeen.